Mitä jos kaikki, mitä olet koskaan uskonut, olisi vain puolikas totuus? Mitä jos juuri se puuttuva puoli olisi se, joka voisi muuttaa kaiken, tapasi nähdä itsesi, maailmasi ja paikkasi tässä suuressa kokonaisuudessa? Pysähdy hetkeksi, hengitä. Koska se, mitä olet juuri kuulemassa, ei ole tavallinen uskonnollinen puhe. Se ei ole dogmi eikä oppi. Se on kutsu herätä johonkin, joka on aina ollut sisälläsi, odottaen tunnistamistaan. Ihmiskunnan historia on täynnä tarinoita, joita on kerrottu valikoivasti. Voittajat kirjoittavat historian kirjat ja ne, joilla on valta, määrittelevät totuuden. Näin on ollut aina poliittisessa elämässä, tieteessä, filosofiassa ja erityisesti uskonnossa. Emme puhu salaliitosta pimeässä huoneessa, emme mystisistä rituaaleista tai salaisten voimien juonista. Puhumme jostain paljon yksinkertaisemmasta ja samalla paljon syvällisemmästä. Siitä, miten valta aina, kerta toisensa jälkeen, muokkaa sanomaa palvelemaan itseään. Ja miten totuus, siitä huolimatta, löytää aina tiensä pintaan. Jeesus Nasaretilainen on yksi historian vaikutusvaltaisimmista henkilöistä, ellei kaikkein vaikutusvaltaisin. Hänestä on kirjoitettu enemmän kuin kenestäkään muusta ihmisestä. Hänen nimeään on käytetty perustelemaan sotia, rakentamaan katedraaleja, lohduttamaan kuolevia ja inspiroimaan pyhimyksiä. Ja kuitenkin juuri siinä piilee paradoksi, on täysin mahdollista, että se versio hänestä, jonka olet oppinut tuntemaan, on vain yksi monista mahdollisista versioista. Ei väärä, mutta rajattu. Ei virheellinen, mutta suodatettu. Kuvittele hetkeksi, että seisot muinaisen lähteen äärellä. Lähde virtaa puhtaana ja kirkkaana. Mutta matkan varrella, kauan ennen kuin vesi saavuttaa sinut, se kulkee monien kanavien, patojen ja suodattimien läpi. Se, mitä lopuksi juot, on edelleen vettä, mutta onko se sama vesi, joka alun perin nousi lähteestä? Tämä on kysymys, joka pitäisi meidän jokaisen herättää itselleen. Varhainen kristillisyys ei ollut yhtenäinen liike. Se oli kirjava, elävä, moniääninen kokoelma ihmisiä, jotka yrittivät ymmärtää jotain ylivoimaista kokemusta, joka oli muuttanut heidän elämänsä perusteellisesti. He kutsuivat tätä kokemusta monin eri tavoin. Jotkut puhuivat ylösnousemuksesta, toiset puhuivat valosta, kolmannet puhuivat kenoosiksesta, kreikankielisestä sanasta, joka tarkoittaa tietoa, mutta ei kirjatietoa tai ulkoa opittua. Se tarkoitti suoraa, henkilökohtaista, sisäistä tietoa. Tietoa, joka syntyy kokemuksesta, ei opetuksesta. Ensimmäisten vuosisatojen aikana liikkui kymmeniä, ehkä satoja erilaisia tekstejä, jotka kaikki väittivät kertovan jotain olennaista Jeesuksesta ja hänen sanomastaan. 4 evankeliumia, jotka tunnemme, Matteus, Markus, Luukas ja Johannes, valittiin myöhemmin osaksi kaanonia, virallista pyhää kirjakokoelmaa. Mutta valinnan teki ihminen. Kirkolliskokouksissa, joissa poliittiset jännitteet olivat yhtä läsnä kuin teologiset, määriteltiin, mikä oli hyväksyttävää ja mikä ei. Ja ne tekstit, jotka eivät sopineet muottiin, tuomittiin harhaopiksi, vaarallisiksi, kiellotuiksi, hävitettäviksi. Mutta historiassa on aina se ihmeellinen paradoksi, mitä enemmän jotain yritetään tukahduttaa, sitä sitkeämmin se elää. Vuonna 1945 egyptiläinen talonpoika nimeltä Mohammed Ali al-Samman teki löydön, joka muuttaisi pyhien tekstien tutkimuksen ikuisesti. Nag Hammadin autiomaassa saviruukkuihin kätkettynä makasivat tekstit, jotka oli piilotettu yli 16 vuosisataa sitten. Joku oli kätkenyt ne, ehkä pelosta, ehkä toivosta,
ehkä tietäen, että aika koittaisi joskus, jolloin ne voitaisiin taas löytää. Näiden tekstien joukossa oli dokumentti, jota kutsutaan Tuomaan evankeliumiksi. Se on täysin erilainen kuin 4 kanonista evankeliumia. Siinä ei kerrota Jeesuksen syntymästä, ei ihmeitä, ei ristiin naulitsemista, ei ylösnousemusta. Sen sijaan se on kokoelma Jeesukselle attribuoituja, lausumia, mystisiä, runollisia, haastavia, syvällisiä. Sanoja, jotka eivät kutsu uskomaan, vaan ajattelemaan. Sanoja, jotka eivät osoita ulospäin, vaan sisäänpäin. Yksi sen kuuluisimmista lausumista kuuluu suunnilleen näin. Se, mikä on sisälläsi ja jonka tuot esiin, pelastaa sinut, mutta jos et tuo sitä esiin, se, mitä et tuo esiin, tuhoaa sinut. Tässä on jotain, joka pysäyttää. Tämä ei kuulosta siltä uskonnolliselta kieleltä, johon olemme tottuneet. Tämä ei puhu syntien anteeksiannosta, pelastuksesta uskon kautta tai iankaikkisesta elämästä paratiisissa. Tämä puhuu jostain, mitä kantaa sisällään, jostakin, joka voidaan tuoda esiin tai jättää pimentoon. Ja se valinta siinä pienessä lauseessa vaikuttaa olevan koko olemassaolon kysymys. Gnostilaiset, nuo varhaisen kristillisyyden mystikot, joita myöhemmin niin kiihkeästi vainottiin, uskoivat, että Jeesuksen sanoma ei ollut ensisijaisesti ulkoinen. Ei sääntöjen kokoelma, ei uskomusten lista, ei organisaation perustaminen. He uskoivat, että hänen sanomansa ytimessä oli sisäinen herääminen. Ajatus, että jumaluus ei asu jossain kaukana, jonkin instituution hallittavana, vaan se asuu jokaisessa ihmisessä odottaen tunnistamistaan, odottaen herättämistään. Tämä idea on radikaalin yksinkertainen ja samalla radikaalin mullistava. Jos jumaluus on sinussa, mitä tarvitset välittäjää varten? Jos totuus on löydettävissä suoran kokemuksen kautta, mikä on hierarkian rooli? Jos sisäinen vapautuminen on mahdollista jokaiselle, mitä tapahtuu järjestelmille, jotka rakentuvat ihmisten riippuvuuden varaan? On helppo ymmärtää, miksi tällainen sanoma koettiin uhkaksi. Ei siksi, että se olisi ollut epätosi, vaan juuri siksi, että se saattoi olla liian tosi, liian suora, liian vapauttava, liian vaikea hallita. 4. vuosisadalla, keisari Konstantinuksen aikana, kristillisyys muuttui dramaattisesti. Se siirtyi vainotusta vähemmistöstä valtakunnan viralliseksi uskonnoksi, ja kun uskonnosta tulee valtiouskonto, siitä tulee poliittinen väline. Nikaian kirkolliskokouksessa vuonna 325 jälkeen ajanlaskun alun määriteltiin, mitä ortodoksinen kristillisyys tarkoittaisi. Tämä oli merkittävä hetki, ei siksi, että siellä keksittiin jotain uutta, vaan siksi, että siellä tehtiin rajoja, sisäpuoli ja ulkopuoli, hyväksytty ja hylätty, pyhä ja harhaoppinen. Ne tekstit ja opetukset, jotka korostivat ihmisen suoraa suhdetta jumaluuteen, ilman välittäjiä, ilman hierarkiaa, ilman rakennetta, olivat potentiaalisesti uhkaavia uudelle institutionaaliselle järjestykselle. Niitä alettiin kutsua harhaopiksi. Niitä vainottiin. Niiden edustajia tapettiin. Ja kuitenkin he eivät kadonneet. Koska totuus ei katoa, vaikka sitä yrittäisi tuhota. Se vain muuttaa muotoaan. Kun läntinen munkki pakeni autiomaahan, hän ei painut Jumalaa, hän pakeni ihmistä. Hän halusi löytää hiljaisuudessa sen, mitä ei voinut löytää meluisasta instituutiosta. Varhaisten erakkojen kirjoitukset ovat täynnä kuvauksia sisäisestä matkasta kohtaamisesta oman pimeyden kanssa, sitten oman valon kanssa ja lopulta jonkin sellaisen kohtaamisesta,
jota ei voi pukea sanoihin, mutta joka on todellisempaa kuin mikään näkyvä. Euroopan myöhäiskeskiajalla mystiikot, kuten Meister Eckhart, puhuivat sielun kipinästä, jumalallisesta ytimestä jokaisessa ihmisessä, joka on aina yhteydessä Jumalaan, riippumatta ihmisen teoista tai tilasta. Kirkko suhtautui tähän opetukseen epäluuloisesti. Eckhartia syytettiin harhaopista kuolemansa jälkeen, ja silti hänen ajatuksensa ovat eläneet vuosisatoja, koska ne koskettivat jotain todellista. Kataarit, ranskalainen uskonnollinen liike Oasidor 100-200-luvuilla, uskoivat, että aineellinen maailma on harhaa ja että todellinen jumaluus on puhtaasti henkistä. He hylkäsivät paavin auktoriteetin. He korostivat suoraa kokemusta. He kieltäytyivät tappamasta jopa eläimiä. Kirkon vastaus heidän opetuksiinsa oli ristiretki, ei muuslaimitta johtuvaa uskonnollinen sota kristittyjä vastaan, jossa tuhansia ihmisiä tapettiin. Miksi? Koska he olivat vaarallisia. Ei aseellisesti, vaan ideoiltaan. Ajattele, mitä tämä kertoo meille. Kun idea on tarpeeksi vapauttava, tarpeeksi suora, tarpeeksi voimakas, se herättää institutionaalisessa vallassa pelkoa, koska ihminen, joka on aidosti herännyt, ei tarvitse kenenkään lupaa elää. Hän ei tarvitse auktoriteettia kertomaan hänelle, kuka hän on. Hän ei toimi pelon takia. Hän ei anna manipuloida itseään syyllisyydellä tai häpeällä. Ja sellainen ihminen on erittäin vaikea hallita. Mutta katsotaanpa tätä toisesta suunnasta, koska tarina ei ole pelkkä synkkä tarina vallankäytöstä ja tukahduttamisesta. Se on myös tarina siitä, miten totuus elää. Gnostilaiset tekstit löydettiin. Mystikkojen kirjoitukset ovat yhä olemassa. Sufilaisessa runoudessa, Rumin ja Hafizin sanoissa, sama ajatus kaikuu kerta toisensa jälkeen. Jumala ei asu kaukana. Jumala on rakkaus itsessään, ja rakkaus asuu sydämessä. Kabalassa puhutaan Ein Sofista, rajattomasta valosta, joka on kaikkeuden perusta ja samalla jokaisen sielun alkuperä. Hindulaisessa filosofiassa Atman, yksilöllinen sielu, on pohjimmiltaan identtinen Brahmanin, universaalin tietoisuuden kanssa. Buddhalaisessa opetuksessa buddha-luonto ei ole jotain, jota pitää hankkia, vaan jotain, joka jo on, vain odottaa paljastumistaan. Eri kulttuurit, eri vuosisadat, eri kielet ja silti sama ydin toistuu. Kuin laulu, jota ei kukaan opettanut, mutta jonka kaikki tuntevat. Carl Jung, yksi 1900-luvun merkittävimmistä ajattelijoista, vietti suuren osan elämästään tutkimalla näitä teemoja psykologian näkökulmasta. Hän puhui itsestä, ei egosta, ei pinnallisesta persoonallisuudesta, vaan syvemmästä kerroksesta, johon hän antoi nimen Selbst, itse. Hän kirjoitti kollektiivisesta alitajunnasta, arkkityypeistä, jotka toistuvat kaikkialla ihmiskulttuurissa, kaikissa myyteissä, kaikissa uskonnoissa. Hän käytti sanaa individuaatio kuvaamaan prosessia, jossa ihminen tulee kokonaiseksi, ei muuttumalla joksikin uudeksi, vaan tulemalla siksi, mitä hän jo pohjimmiltaan on. Tässä on jotain, joka pysäyttää sinut ajattelemaan. Mitä jos Jeesuksen kuuluisin lausuma, Jumalan valtakunta on teidän keskuudessanne, ei ole retorinen kuvailma? Mitä jos se on kirjaimellinen kuvaus todellisuudesta? Mitä jos valtakunta ei ole paikka, johon mennään kuoleman jälkeen, vaan tietoisuuden tila, johon voidaan saapua jo nyt? Mitä jos se ei ole tulevaisuuden lupaus, vaan nykyhetken kutsu? Tämä muuttaa kaiken, koska jos valtakunta on sisälläsi, ei sitä voi ottaa sinulta pois. Ei kukaan kirkko voi hallita sitä puolestasi.
Ei yksikään opinkappale voi sulkea sinua sen ulkopuolelle. Ei mikään synnin käsite, ei häpeä, ei pelko voi kurottaa sinne, minne se oikeasti ulottuu. Koska se on sinussa itsessäsi syvemmällä kuin mikä tahansa ulkoinen vaikutus voi koskettaa. Mutta, ja tässä tulee haaste, tämän ymmärtäminen ei tapahdu automaattisesti. Se ei tapahdu lukemalla oikeat kirjat tai kuuntelemalla oikean saarnan. Se vaatii jotain, mitä monet kutsuvat heräämiseksi, ja herääminen on prosessi, ei tapahtuma. Se on matka, ei päämäärä. Se on kuin hiljaa nukkuva ihminen, joka alkaa hitaasti tulla tietoiseksi unestaan, ensin epämääräisesti, sitten selkeämmin, kunnes lopulta hän on täysin hereillä. Herääminen alkaa usein pienestä säröstä, hetkestä, jolloin asiat, joiden piti olla vastauksia, alkavat tuntua tyhjiltä. Traditiosta, joka alkaa tuntua kuorelta ilman sisältöä. Uskomuksesta, joka on opittu ulkoa, mutta joka ei resonoi sydämessä. Siitä hiljaisesta äänestä, joka sanoo, tässä on enemmän. On jotain, mitä en vielä ymmärrä. On jotain, johon en vielä ole päässyt käsiksi. Oletko koskaan tuntenut tämän? Sen hiljaa hiipivän tunteen, että elämässä on enemmän kuin pintapuolinen arkipäivä. Ettei totuus mahdu mihinkään valmiiseen muottiin. Ettei sydämesi löydä tyydytystä mistään ulkoisesta lähteestä. Jos olet tuntenut tämän, sinä olet tuntenut heräämisen ensimmäisen askeleen. Sitä filosofit ovat joskus kutsuneet suureksi kysymykseksi. Sen heräämiseksi, joka ei anna enää rauhaa tavallisessa nukutettuna olemisessa. Mutta herääminen ei ole pelkkää valon löytämistä. Se on myös konfrontaatio pimeyden kanssa, omien pelkojensa kanssa, omien konditionointiensa kanssa, niiden uskomusten, jotka on rakennettu varovaisesti ympärille suojaksi, mutta jotka ovat muuttuneet vankilaksi. On jotain, mitä mystiset perinteet kutsuvat egooseen kuolemiseksi, ei kirjaimellisesti, vaan symbolisesti. Vanhan minän, sen minän, joka perustuu pelkoon, erillisyyteen, puolustautumiseen, täytyy antaa mennä, jotta todellinen minä voi syntyä. Tätä prosessia on kuvailtu eri tavoin eri perinteissä. Ristiinnaulitseminen ja ylösnouseminen, shaka-kokemukset shamanistisessa perinteessä, pimeä yö sielussa, kuten mystikko Johannes Ristin kirjoitti. Kaikki nämä kuvaavat samaa asiaa. Sisäinen transformaatio vaatii jonkun version kuolemisesta, eikä se ole helppoa. Se on usein pelottavaa. Se voi tuntua tappiolta, hajoamiselta, menetykseltä, mutta toisella puolella odottaa jotain, mitä ei voi kuvata, vain kokea. Sufilaisessa perinteessä tätä kutsutaan fanaksi, erotuksen liukenemiseksi. Siitä hetkestä, kun minä ja toinen eivät enää ole erillisiä. Kun rakkaus ei ole tunne, jota tunnet jotakuta kohtaan, vaan se substanssi, josta kaikki on tehty. Tämä ei ole abstraktia teologiaa. Se on kuvaus kokemuksesta, jota ihmiset eri kulttuureissa ja eri aikakausina ovat raportoineet niin johdonmukaisesti, että sitä on vaikea ohittaa pelkkänä kuvitelmana. Ja tässä tulee kiinnostava teologinen haaste perinteiselle ajattelulle. Mitä, jos Jeesus itse yritti johtaa ihmisiä tähän kokemukseen? Mitä jos hänen ihmeensä vedeksi muutettu vesi, kuolleiden herättäminen, sairaiden parantaminen olivat ennen kaikkea symbolisia demonstraatioita siitä, mitä tietoisuuden muutos tekee? Mitä jos ne olivat kutsuja näkemään todellisuus toisin, ei todisteita yliluonnollisesta voimasta, jota vain hänellä oli? Tämä ei ole yritys kieltää hänen jumaluuttaan tai
vähentää hänen merkitystään. Se on yritys laajentaa sen merkitystä, koska jos Jeesus oli ainutlaatuinen poikkeus, ainoa, joka koskaan saavutti yhteyden jumaluuteen täydellisesti, silloin hänen sanomansa on lopulta lohduton. Se sanoo, hän saavutti sen, sinä et koskaan voi. Mutta jos hän oli esimerkki, ihminen, joka eli täydellisessä yhteydessä sen kanssa, mitä hän kutsui isäksi, ja joka opetti muita tekemään samoin, silloin hänen sanomansa on loputon kutsu. Se sanoo, tule tänne. Katso, mitä on mahdollista. Tämäkin on mahdollista sinulle. Tässä valossa monet hänen lausumistaan saavat aivan eri merkityksen. Teette te suuremmatkin teot kuin minä. Miksi hän sanoisi tämän, jos hän olisi tarkoitettu olevan ainoa, joka voi tehdä mitä hän teki? Minä olen viini ja te olette oksat. Tämä on kuva yhteydestä, elävästä yhteydestä, jossa elämän voima virtaa kauttaaltaan, ei ylhäältä alas yhteen valittuun, vaan kaikkialle. Jumalan valtakunta on teidän sisällänne. Ei jossakin kaukana, ei jonkin tahon hallinnassa, vaan sisällä. Sinussa, minussa, jokaisessa. Nämä sanat kuulostivat vaarallisilta silloin. Ne kuulostavat osittain radikaaleilta vielä tänäänkin, koska ne poistavat tarpeen ulkoisesta auktoriteetista. Ne tekevät jokaisen ihmisen suoraan vastuulliseksi omasta hengellisestä elämästään. Ja se on sekä vapauttavaa että pelottavaa, koska vapaus on aina myös vastuu. Miten tämä kaikki muuttaa elämää käytännössä? Se ei ole teoria, jota voi opiskella ja sitten laittaa hyllyyn. Se muuttaa tavan, jolla kohtaa itsensä joka aamu. Se muuttaa tavan, jolla suhtautuu toisiin ihmisiin. Kun ymmärtää, että se sama jumalallinen kipinä, se sama olemassaolon perussyvyys asuu jokaisen ihmisen sisällä, katselee toista ihmistä eri tavalla. Tuomitseminen ei katoa välittömästi, mutta se alkaa tuntua absurdilta. Koska kuinka voit tuomita jotakuta, jos sä näet saman kuin itsessäsi? Myötätunto muuttuu. Se ei ole enää pelkkä moraalinen velvollisuus. Tee hyvää toisille, koska se on oikein. Se muuttuu luonnolliseksi seuraukseksi näkemisestä, kuka toinen todella on. Kun ihminen, joka on käyttäytynyt pahasti, kohtaa sinut, et näe enää vain hänen pahaa käytöstään. Näet myös sen, miten kauas hän on eksynyt omasta sisimmästään. Näet kivun sen takana. Ja se ei tee käytöstä hyväksyttävää, mutta se muuttaa tapasi reagoida siihen. Pelko, joka on niin monien ihmisten toiminnan perustana, alkaa menettää otettaan, koska pelko perustuu erillisyyteen, ajatukseen, että olet yksin tässä maailmassa, uhattuna, suojattomana, mutta kun koet, ei vain älyllisesti ymmärrät, vaan oikeasti koet, että olet osa jotain suurempaa, että sinussa on jotain, jota ei voi tuhota, pelko muuttuu, se ei välttämättä katoa kokonaan, ihmiskeho reagoi edelleen uhkiin, mutta se lakkaa olemasta elämäsi perustava kokemus. Rakkaus, ei sentimentaalinen, ei romanttinen, ei possessiivinen rakkaus, vaan se syvempi versio, jota kreikkalaiset kutsuivat agapeksi, jota sufimystikot kutsuivat rakkauden merekseen, muuttuu tunnettavaksi. Ei vain tunteeksi, vaan todellisuudeksi. Ei joksikin, mitä pitää saavuttaa, vaan joksikin, mitä pitää muistaa. Tässä on hyvä hetki pysähtyä ja kysyä suoraan, miksi tämä kaikki on tärkeää juuri nyt, juuri tässä hetkessä. Elämme aikaa, jolloin informaatiota on enemmän kuin koskaan ennen. Pääsy tietoon on helpompaa kuin koskaan. Ja silti, tai ehkä juuri siksi, ihmisillä on vaikeampaa kuin koskaan löytää rauhaa, merkitystä, suuntaa. Yksinäisyys
on räjähdysmäisesti kasvanut. Ahdistus on epidemia. Maailmankuvat törmäävät toisiinsa kovemmalla voimalla kuin ehkä koskaan. Ehkä syy on juuri se, mitä nämä muinaiset opetukset yrittivät sanoa. Me olemme katselleet väärään suuntaan. Me olemme etsineet ulkopuolelta sen, mikä löytyy sisältä. Me olemme odottaneet joltain taholta vastausta siihen, mikä voidaan löytää vain hiljentymällä omaan sisimpään. Me olemme rakentaneet ne identiteettimme ulkoisten saavutusten, roolien, mielipiteiden ja statuksen varaan, kaiken sen varaan, joka on katoavaista, muuttuvaa, epävarmaa. Ja sitten ihmettelemme, miksi elämä tuntuu niin hauraalta. Muinaiset mystikot eivät eläneet paremmassa maailmassa kuin me. He kohtasivat kärsimystä, menetystä, epäoikeudenmukaisuutta. He eivät pakeneet elämän realiteetteja, mutta heillä oli jotain, mikä teki elämästä kestettävän ja enemmän kuin kestettävän, merkityksellisen. He olivat löytäneet tai muistaneet sen kiinnekohdan, joka on kaiken muutoksen alla muuttumaton. Sen pohjan, joka ei järky. Sen rauhan, josta Paavalikin kirjoitti. Rauhan, joka ylittää kaiken ymmärryksen. Ja se on saavutettavissa. Ei jonkin erityisen talentin, ei yliluonnollisen lahjan, ei syntymän tai valinnan kautta. Se on saavutettavissa jokaiselle, joka on valmis tekemään sen työn, sen sisäisen työn, joka ei näy ulospäin, mutta joka muuttaa kaiken. Työn, joka alkaa yksinkertaisesti pysähtymisestä, hiljentymisestä, kuuntelemisesta, siitä, mitä Elia kuulee Raamatun kuvauksessa, ei tuulessa, ei maanjäristyksessä, ei tulessa, vaan hiljaisessa, ohimenneessä äänessä, pienessä, hiljaisessa äänessä. Sinulla on tuo ääni. Se on aina ollut siellä. Ehkä elämän melu on peittänyt sen, ehkä pelko on hiljaistuttanut sen. Ehkä sinulle on kerrottu, ettet ole kyllin arvokas kuulemaan sitä, tai ettei sinulla ole oikeita ominaisuuksia, tai oikeaa taustaa, tai oikeaa uskoa. Kaikki se on valhe. Ei ehkä ilkeämielinen valhe, kenties se, joka sen sanoi. Uskoi sen itsekin, mutta silti valhe. Koska se ääni, se sisäinen tietoisuus, se syvempi tietäminen, se paikka, josta totuus nousee, se ei edellytä minkäänlaista auktorisointia. Se ei tarvitse puolesta puhujaa. Se ei odota sinun olevan täydellinen, puhdas tai edes erityisen hyvä. Se on siellä, koska se on osa sitä, mitä olet. Koska olet, vaikka et koskaan ajattelisi tällaisia asioita, enemmän kuin kehosi, enemmän kuin historiasi, enemmän kuin tarinasi itsestäsi. Ja ehkä juuri tämä on se, mitä Jeesus yritti sanoa kaikkein syvimmällä tasollaan. Ei pelkästään käydä seuraa minua, vaan katso mitä minä olen. Katso mikä sinäkin olet. Tunnista se kipinä sinussa. Elä sen mukaisesti. Anna sen valaista kaikkia mitä teet, kaikkia joiden kanssa kohtaat. Ei opinkappale, ei dogmi, ei organisaatio, elämäntapa. Tapa olla, tapa nähdä. Se on helpompi sanoa kuin tehdä, totta kai. Se vaatii harjoittelua, se vaatii kärsivällisyyttä, se vaatii halukkuutta epäonnistua, nousta, jatkaa. Se vaatii toistuvaa palaamista, koska mieli hajaantuu, tottumukset vetävät takaisin, elämä sekoittaa kortit. Mutta jokainen palaaminen, jokainen hetki, jolloin pysähdyt ja muistat, on se hetki, jolla on merkitystä. Ei sen hetken koko, ei sen kesto, ei sen teologinen tarkkuus, sen aitous. Tässä on kutsun ydin. Ei sinulle kerrottu mitä uskoa, ei sinulle annettu uusi oppirakennelma vanhan tilalle. Vain kutsu tutkia itse, kutsu hiljentyä ja kuunnella. Kutsu kysyä itseltäsi, mikä todella resonoi.
Ei intellektissasi, vaan syvemmällä, siellä missä sanat loppuvat. Kutsu olla rehellinen itsellesi siitä, mitä olet löytänyt ja mitä et ole, mitä tiedät ja mitä et tiedä, koska loppujen lopuksi mikään kirja, ei muinainen eikä moderni, ei voi antaa sinulle sitä, mitä etsit. Mikään opettaja, mikään yhteisö, mikään rituaali. Ne voivat osoittaa suuntaa, ne voivat avata oven, mutta se, mitä oven takana on, löydät vain itse. Ja löydät sen juuri sieltä, missä se on aina ollut. Ei jonkin matkan päässä, ei jonkin ehdon täyttämisen jälkeen, ei jonkin muutoksen seurauksena. Se on siellä nyt. Se on siellä aina ollut, odottamassa muistamistaan. Tämä matka ei pääty tähän hetkeen. Se alkaa juuri tässä hetkessä. Jos nämä sanat herättivät jotain sinussa, jos ne raapaisivat jotain pintaa, joka on kauan odottanut raapimista, älä anna sen jäädä vain ajatukseksi. Anna sille tila, anna sille aika, hiljenny, kysy, tutki, koska juuri sinussa on se, mitä kaikkialta muualta olet etsinyt, ja se odottaa kärsivällisesti, hiljaa, varmasti, että muistat.